Ja mikä tää on? Mikä toi äijän nimi oli? Te vittu, mä pääsen takas tonne. What is his name? Muistaaks mikä ton nimi on? En. En mä äkään. No ihan sama. Welcome back. Joo, meistä tuli hirviö. Miten mä pääsen takas tonne? Lennä. Fly! Mä pystyn lentämään. No vittu, luulis nyt kun sulla tulis lonkerotkin perseestä, niin mene siitä. Mistä? En mä tästä. Etä hyppä tarpeeksi korkealla. Mut joo, siis meillä tuli niinku tällaista autoturretit selkää vai? Mhm. Nice. Kyllä. Mihin vittuun mun täytyy mennä? Very niche. Miten olisi ylös ja oikealle? Ei kun ylös ja vasemmalle. Siellähän on blokki. Toi nyt ei ihana. Siinä on se iso hyppy. Pääseekö siitä ylös? Mikä iso hyppy? Siellä vasemman ylhäällä oli se yksi. En päässy. Okei. Au. Try harder. No niin, se oli siinä. You lost your monster power. Mä olen taas ihminen. Vai olet? Vai olet? Kyllä. Voi aija. Mistä tiiä? Ootsä varma? En oo varma, mä oon Miika. Helvetti, täällä on näitä ötököitä niin saatanasti. Tänään pienet linnut on, mitkä syö niin perkeleen kovaa. Niin mekereis! Miten, pitäisikö tosta koittaa mennä tonne vasemmalle, jos sitä niinku... Tosta? Ne. Koska jotain tohon niinku tapahtuu. Kuole nyt jumalauta. Die, motherfucker. Die, motherfucker, die. Nope, ei onnistu. Pystyks sä transmuuttaa noi systeemit vittuun? Mä kokeilin. Eikö niinhän sä taisit tehdäkin? Mä kokeilin sitä viimeksi. Sitten tulee toi ääni, kato. Vai tarviiks mä joku upgrade tähän? Sekin voi hyvin olla mahdollista. Vittu jengi tykkää tästä äänestä. Joo. Sano, vittu hääli jo, lopeta jo! My ears are bleeding! Hetkän eli oks? Ai ne hyppii noin perseet. Ai siitä tuli hitaampi, kun sä transmutasit. Mhm. Nice. Joo, jää. So long, suckers. Tästä tulee slow motion. Pow, pow, pow. Tää on kyllä kätevää, kun pystyy ampun tolle. Thank you, metable life. Hetkone. Nice. Tästä pääsee oikealle. Pystytkö sä vetää tosta vasemmalle sen teleportin kanssa, kun siinä on tollanen väli? Ihan näin. Just sitä. Curious. Kuole. Ei. Nope. God damn it. En pystynyt. Hei, siellä on helaa. Missä? Alhaalla. Se ihan sama. Ei ole. Tää oli pomohuone. Vasemmalla. No ku... Muistaakseni sieltä, kun koitti hyppää, niin sieltä ei päässy yli. En mä edelleen osaa, mä en pysty lentää tässä pelissä. Mulla ei oo vieläkään screw attack. Niin joo, sehän puuttuu. Joo, ei riitä. Eiks koeta sitä metabolizeria siihen? Otetaan tänne päin. Jup. Mitäs sä koetat just sillä tonne ylös? Jos se vaikka antais meil jotain... Ei anna yhtään mitään. No voi vittu! Aika paskaa. Mut paljon on tommosia pikkukoloja, niinku sekin mikä me löydettiin aikaisemmin, se mihin porattiin reikä. Ne jostain tulee salee se pienennys Shrink Ray, vai mikä vittu nyt oli? Shrink Ray? Shrink Ray? Ray Ray? Ray Ray? Mites oikeelle päin? Tästä alas ja oikeelle. Mites bossroomista, niin ei päässy eteenpäin. Jaha, se meni niinku alakertaan. Joo, se päätti, että en halua elää tässä maailmassa. Se on fuck this shit. No niin. Tästä välistä. Hei! Ihan alas. No niin! Suckers! Professional troll. Suckers. Oho. No. Toi tuli vähän yllätyksen. Tavallaan. Kinda. Niin vois tosiaan seurata. Niin maastoakin. Niin. Sen takia se olikin niinku tavallaan. Tää tuli niitä isoja perkeleitä just. No se kuoli se iso perkele. Alhaalla me käytiin, oliks siellä mitään? Siellä oli se health juttu. Oliko? Oli. Run. Outrun you motherfucker. Paska sihti tuolla ainakin. No siis koitan ite hyppiä ja sellainen, että sulla on 8 silmää. Niin. No joo. Niin tänne päin.
Yes, this is the correct way. Olis me käyty edes täällä muuten? Jotenkin mulla on semmonen tunne, että ollaan, mutta nähtävästi ei olla. Aha. Ollaan me käyty täällä, mutta... Niin, me ei olla päästy eteenpäin. Eiku niin, me kuoltiin tuolla. Holy shit. Ai niin, tää oli tää mesta, fuck, missä oli näitä vitun lasereita. Dem lasers. Laserimönnejä. Mä hyppään tähän väliin, Oh shit, älä. Oh shit. Täällä on muuten aika paljon noita sivuhuoneita, missä meillä on edes käyty. Hetkonen. Tossakin on ovia. Aa, mä en edes huomannu. Mulla on näköjään kiire tehdä jotain. Oikeat pääsee läpi seinästä. Joo. Pam. Sillä oli toinenkin ovi alempaa. Mein Gott, olet aivan oikeassa. Katos vaan. Korazon. Kato. Onks tää save-huone vai? Näköjään. On hassun värinen. Nyt mennään nää väripaletit vähän sekaisin. Täytyyhän nyt vähän paikata muuttaa väriä, ettei joudu sen generistä. Ei perse. Älä ammu. Älä ammu mua. Please don't shoot. I'm a very mut jos ihan very good man. Ihan vähän vaan kutittaa sille. Oh fuck. Mä en halua, ei ollut edes lähellä. Mitä olet helaa? Mitä vittua? Se veti niinku backi just tosta. Okei, eli mä tarviin niin, tähänkin jotakin. Se morphballi, vai mikä vittu? Morphball. Vittu, jos tässä on oikeast morphballi, niin mulla... No, katos vaan. Mikäs se siinä? Now you can transform into a ball. Ei. Ai sentä. Vittu, se on sama. Hetkinen. Oho. Dude, ei tää mikään Half-Life. Siinä on silleen, how original. Half-Life 3 varmistettu. Juu, tässä se on. Joo, pelimuruset vahvisti just, että Half-Life 3 tulee. Kuulitte sen ekana meiltä. Joo. Ihan originaali juttu. Nyt tästä tuli Rygar. Nähtävästi mä en pääse täältä mihinkään vai? Teekö se ihan samanlainen maisema kuin Rygaris? Sitten on ikuisuus, kun mä oon pelannut Rygaria. No, kuitenkin. Close enough. No, sitä vieläkään lentää, ei ole lentobootseja. Noi paska. Eli mut puuttuu... Mites toi seinä tossa vasemmalla, hei? Menisikö disruptori paskaksi? Nope. Eli mä tarvin upgradei tohon ja sit mä tarvin jotain muuta juttuja vielä. Jep. Tuolla hei. Jotain. Siellä on huone. Niin on. Älä helvetissä. Nice. Mä tiedän, että siellä on huone, kun sit siellä on... Sit tää on siellä kiertotie, et... No, ois mennyt täältä ensin, niin sä ois päässyt se bossi selkään siihen. Itse asiassa nyt mä rupeen niinku hieman huolestuttaa. Fuck. Okei. Okei, me ollaan ihan uudella alueella. Ja me ei nähtävästi päästä tonnekaan. Fuck. Näin. Fuck. We're stuck. Nyt kun me saatiin toi hito... Tämä pelailu oli tässä. Toi muuten toi labcoatti, se näkyy aika siinä. Toihan siisti toi, kun tuli toi labcoatti nyt tohon. Niin mikä näkyy? Siis kun me saatiin toi labcoatti, että me voidaan mennä näiden läpi. Niin. Niin sehän tuli tohon... Se on tän äijän päällä nyt. Niin no. Nytkö sä huomasit? Ei, kyllä mä huomasin sen heti, mutta mä ajattelin, että mä nyt vasta siitä sanon. Niin, juu. Tää on ihan siisti tommonen detaili. Täytyyhän nyt equipmentit näkyä, että tää ei oo niinku kuitenkaan mikään semmonen, no, joka ikinen MMO RPG, missä pelataan naisella, niin pistät harniskat päälle, niin pelkät tissiliivit ja pikkarit. Siis sehän on ihan... Hetkone, tää näyttää tuntuu tutulta. Joo, me ollaan oltu täällä. Aa, okei. Okay. Mut me ei olla päästy varmaan tuolta niinku eteneen. Kuole, etenee sit kuole, sinne, kuole, koska tästä taitaa olla oikea seunassa se reikä seinässä. Reikä seinässä. Jep. Tää on just se, joo. Mitäs täällä alhaalla keskellä. No täällä on joku semmonen, mistä me ei päästy eteenpäin. Mä veikkaan, että tuolla labcoatilla on tekemistä sit täällä. Senhor labcoat. Se on tää äijän nimi nyt. Senhor labcoat. Senhor. Vittu, mä oon pelannut ihan liikaa Ghost Reconia tällä hetkellä. Ai. Joo, siis semmonen useita tunteja päivässä. Fuck. I'm stuck. Halp. Okei, okay, täällä on ollut mitään. Vittu. Mitäs jos sä menet siitä ylhäältä, kun siinä on kolme pyloa niin vierekkäin. Siinä on just semmonen väli, että siellä näyttäisi olevan jotain. Katsotaan se, että... Poraa vaan. Pora. Pora samaros.
Ei vittu, shit, umpikuja tääkin. Mietin, kun ton lab-coatin olis käyttökerrat. Fuck! Joo, ja stuck forever. Joo, mä oon jumes tuolla. Ei mitään, aloitetaan koko peli uudestaan. Ei täälläkään ole sanonut mitään. No mitä helvettiä nyt taas? Viime ei pitää mennä! Ei mitään käry. Mä olen ihan eksyksessä. Eikö mä tuhonnut sua ennähtävästi? Just se. Okei, mistä? Siis tosta pääsee niinku vasemmalle kahdesta eri kohtaa. Ja tää oli rikki. Tän sai rikottu. Niin, tosa porattuu, joo. Niin mä veikkaan, että se tulee toiselta puolelta läpi sitten. Joo. Hienosti koppasin ton päällä, niin. Se oli hyvä koppi. Kyllä susta pesäpallon pelaaja tulee. Mhm. Ja pääsee pelaa takakenttää. No niin. Mä itse asiassa pelasin junnuna pesäpalloa, niin. Mä olin takakentällä ja mä muista joku heppu löi sellainen niinku helvetin korkean ja sinne ihan taakse. Meikäläinen juoksee tyylikkäästi, hyppään, että mä saan se kiinni. Se livahtaa mun hanskan välistä ja suoraan mua silmään, se pallo. Nice. Ja jumalauta, se sattui paljon. Mulla on vaan paskoin muistoa koulun pesäpallosta. Aina kun mun lyöntivuorot tuli, niin jengi kasaantui sinne keskelle kenttää pelaa pasianssiin. Ai, olet sä huono pelaa pesis vai? Mä en osunut ikinä sen palloon. Mä olin taas ihan helvetin hyvä. Nykyään mä osun, mutta ennen en osun. Ikinä, vittu. Mä olin niin paska, mulla ei ollut niinku mitään hahmotuskykyä siinä, kun piti osua siihen palloon. Niin mä huitasin aina liian aikaisin tai liian myöhään. Vittu, et se syletti. Mä olin ihan helvetin hyvä. No nykypäivä osuu kyllä, mutta. Mulla se taas oli just päinvastoin, että siinä vaiheessa, kun mä menin lyömään. Saatana! Siinä vaiheessa, kun mä menin lyömään, niin kaikki kerääntyi sinne taakse. Niin. Ja se oli tosi helppoa siinä vaiheessa. Miika tulee vittu. Nyt tulee pitkä pallo. Sitten Miika vetää näpysi heti. Ai, siis jossain vaiheessa mä tajusin sen, että toi on muuten itse asiassa paljon fiksuppaa. Ensi kerralla pelimuru, siis vittu, me ollaan tyhmiä.